Koska mä oon kuullut jossain tämmöisen väitteen, että suomen kieli on maailman yksi vaikeimmista kielistä oppia. Tämä olisi ihan niin kuin top 5 maailman vaikeimpien kielien joukossa. Niin mä en kyllä ihan voi käsittää, koska eihän tämä nyt ole niin vaikeaa. Helppohan tämä on, jorisee menemään vaan. Se pienenä osasi jo ihan hyvin tätä. Siis jos se on niin vaikea se oppiminen, niin sitten se on pakko olla siinä opetusmetodissa joku vika. Koska eikö Suomi lähdetä opettaa aina jostakin, se lähdetään jostakin, että allatiivi, ellatiivi, illatiivi, ullatiivi, pallitiivi, kullitiivi, pillu, jostain tämmöistä ihme tiivisteistä, jostain puolet tiputtaa heti pois kärryltä, eihän tuommoista tajua kukaan. Tai sitten lähdetään jostakin, että missä on rautatieasema? Helvetin pitkä kysymys, ehkä kerran elämässä tarvii tuommoista. Että ei tämmöisistä pitäisi lähteä kieltä opettaa, vaan kieli pitäisi lähteä opettaa siitä, mikä on suomen kielen tärkein sana, mikä on koko kielen ykkössana, jolla pärjää kaikissa tilanteissa, joka on monipuolisin, monimerkityksisin, koko kielen oikeastaan pääsana, paras sana. Jos ette tiedä, mikä se on, niin mä voin kertoa. Se on ylivoimainen, siis kakkossana, toiseksi tärkein sana on kaukana takana. Tämä on ylivoimainen suomen paras ja paras koko kielen ydinsana oikeastaan. Niin. Mä voin kertoa, mikä se on. No niin. Sillä pärjää 90% keskustelusta. Se on hirveän käyttökunnallinen. No niin, se tarkoittaa, että minä alan nyt pitämään puhetta. No niin. Ja se tarkoittaa, että nyt on sitten jonkun muun vuoro puhua. No niin. Ja se tarkoittaa, että minun sormeen tuli haava. No niin. Ja se tarkoittaa, että lapset, lopettakaa riehuminen. No niin. Ja se tarkoittaa, että nyt se maito sitten kaatu. No niin. Se tarkoittaa, että mitäs minä sanoin. No niin. Ja se tarkoittaa, että en olisi ikinä aavistanut, että näinkin voi tapahtua. No niin. Se tarkoittaa, että ruoka on nyt valmista. No niin. Ruoka on nyt syöty. No niin. Vieraat tuli. No niin, vieraat meni. No niin. Vieraat ei lähe, mutta isäntäväki toivoo, että ne vois pikkuhiljaa kohta alkaa lähteä. No niin. Meet johonkin ja sit huomaat, että siellä on valitettavasti pitkä jono. No niin. Sitten seisot siinä jonossa ja yrität ilmaista, että se jonon pitäisi liikkua vähän nopeammin. No niin. Ja sitten kun on vihdoinkin oma vuoro. No niin. Se on niin mahtava sana. Se on aivan... Kyllä. Se on loistava. Siis tämmöinenkin tilanne, että mies tulee yöllä kännissä kotiin. Vaimo on eteisessä vastassa vihasena, että no niin. Eikö me sovittu, että tänään sinä et juo mitään? No niin. Siinäkin syytös ja puolustus hoituu samalla sanalla. Mahtavaa. Miksi sinä joit tänään? No kun kaverit oli silleen, että otetaan. No niin. Koska se on. Hölökynkin voi olla. No niin, se on. Mä oon ihan varma, että silloinkin, kun suomalainen ihminen pääsee ekaa kertaa elämässä harrastamaan seksiä. Mutta silloin me yritetään, että me ei vahingossa sanota sitä ääneen. Mutta me ajatellaan kyllä, että no niin. No niin. Ja sit tulee ennenaikainen siemensyöksy. No niin. Se on niin hieno, kun mä aluksi sanoin, että noni on Suomen tärkein sana, niin osa teistä saattoi olla vähän skeptinen. Osa saattoi ajatella vähän, että ei voi kyllä olla, ei voi mitenkään olla. Mutta nyt loputkin on silleen, että no niin onkin. Se on kyllä hieno. Se on.